Jännä, että sanoit noin, koska juuri noin Darjakin sanoisi, jos Darja olisi täällä. Paitsi että Darja ei sanoisi niin, koska... No niin, tervepä terve! Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa tähän koronavlogeen kolme kai muistaakseni. Ajatellaan. Joo, kolme. Joo, Nana mun ei enää pitänyt näihin YouTube-juttuja, mut mä halusinkin tähän muutama vielä ennen kuin menen nukkumaan. Niin. Joo. Nyt jo ollaan jo kolmosessa. Joo. Aika hyvin jo. Kyllä. Tää on vaan eri hupparin kanssa. Tää on uuden kanssa huppari. Ensimmäistä kertaa YouTube-videolla. Ai, tää on jo toinen video, koska mä tein vähän infovideo, niin tää on jo... Oli, mutta... Vlogilla on ensimmäistä kertaa. Juu. Huomenna tulee striime ja videoita. Molempia. Että joo. Huomenna tulee koronalive-striimi ja satapäivästriimi, patekirjastriimi ja mitä mahdollista. Vissiin lanistriimi tulee, kun ehkä tulee lanistriimi, koska minä aion mennä eka kertaa kämpiksen huoneeseen nukkumaan, jos se edes pääsee tulemaan tänne. Juu. Mutta hyvää viikonloppua teille kaikille ja... Joo, pitäkää hauska viikonloppu. Se on moi.